Okei. Katsotaas, onks tuolla. Nope. Not here. Only wall behind here. Eiks täällä ketään oo missä? Tää on näin autio. Täällä nyt on taas minimapissa tommonen vaalean punainen piste. Fuck. Mun ei pitänyt ottaa sen noin. Mä siis vaan vähän vaan läppäsin sen päästä. Mä ajattelin, että mä saan kuristettua sen tajuttomaksi. Meni ja löi sitä. Se on just niin. Mikä tää? Hei, hyvä. Salierista. Eli siis pinkit. Joo, pinkit on ehdottomasti tärkeitä. Ne on kyllä kerättävä kaikki. Nyt me saadaan vihdoinkin kuulla tästä kaverista taustatieto. Onpas vähän. Vähän kuitenkin. Musta tuntuu, että kaikilla muilla on ollut pidemmät tekstit. Sitten taas sihteerille kuva. Ennio Salieri. Koko ajan puhutaan Mister Salieristä. Vuonna 1908 Ennio Salieri seisoi ensimmäisen kerran Amerikan maaperällä ilman senttiäkään nimelleen. 10 vuoden sisällä hän oli surullisen kuuluisan Don Pepponen kapo. 20. Oman perheensä pää. Little Italian hyvä kansa. Kadonnut taivas. Tavallisen ihmisen siilhimassa champion, mutta poliisilaitos on eri mieltä. Hänen syytteensä tulee olemaan salakuljetuksen, kiristyksen, huijauksen ja murhien litania. Tietysti jos joku onnistuu saamaan hänet sisään. Saamaan hänet sisään. Sihteeri, hei. Nyt sitten taas. Pikkasen otetta tuohon työhön. No, okei. Niin sun on tullut sitten niinku... No, vajaa 30 vuotta sitten Amerikkaa. Alright. Täällä ei ole sitten mitään. Mistä mä... Siinä olisi taulu. Mä katson tänne nyt. Täällä on taulu. Nothing here. Nanquello. Älä juoksu, hyvänen aikamies. Okei, täällä se tuskin ainakaan. Siinä olisi sitten elämää meillä, jos menee tukalaksi. Nyt mä menen täällä taas aika rohkeasti, kun tuntuu, että ei täällä talossa ketään ole, niin... Paitsi tuo siivoja nyt oli. Kuka taas? Ei näy ketään. Tuolla on joku ovi. There's one. Kurkataas tänne ensin. Ei näy mitään. No ei se nyt tässä ole. Ei siinä olisi ollut mitään järkeä. Mitä sä siellä teet? Ha? No voi hemmetti. Mikähän juttu? Se on hieno tommonen pianosmalli. Ohiljaa. Hiljaa nyt. Joko? No, kai se nyt sitten on hiljaa, en mä tiedä. Oh, help! We need help in here!
Tämä ei nyt onnistukaan yhtään niin helposti kuin sen äskeisen naisen kanssa. Mä en nyt tiedä, mitä mä tekisin tälle. Ei mun tekisi mieli lyödä naisia. Turpa umpeen nyt. Mä en halus tehdä sulle mitään pahaa. Väistys nyt. Hittos se lähtee nyt juoksena tänne ympäriinsä sitten huutelemaan, että tarvii apua. No, ehkä se jähmetty kauhusta sinne. Mä oon siitä halunnut senkin taas niinku lähinnä... Mikä vittu se oli? Collect mitä? What the fuck? Mystery Fox Discovered. Aha. Okei, tommosta mä en tiennytkään, että tässä pelissä oli. Mä saisin Steamissa saavutuksen. Ei, ei täällä. Eikä varmasti täälläkään. Tää musta heltti löytyy sieltä. Tässä huoneessa ei ole mitään, mutta kun remontti menossa väistynyt. No nyt rupeaa näyttää siltä, että täältä me löydetään todennäköisesti. Katsotaan sen sitten toi pöytä tosta. Read note. Ai jestas. Se on taas sihteerille töitä. Jospa se nyt olisi lämmitellyt sen verran, että se osaakin suomentaa tämän teksti. Herranjumala, tarvii ottaa kauempaa kuva kuin niin paljon tekstiä, että... Tuosta ensin maalaillaan sille suomennettava alue. Noin. Syyttäjä Watkins, kirjoitan kiitoksena. Jos voit todella antaa meille luotettavia todistajia, todistuksia ja nodistusta, että Salieri tappoi Billin, on sinun velassasi. Papin tarina ei koskaan pitänyt paikkaansa, ja nyt hän on kuollut ja haudattu, tämä tuntuu viimeiseltä nopanheitoltamme. Silminnäkijät pyytävät liian korkeaa hintaa, minä kaattan sen. Samoin yhteinen ystävämme pystyy painostamaan. Salierin ja hänen perheensä karkottaminen on hyväksi meille kaikille. Nämä ovat vaarallisia aikoja. Olen huolissani sinun ja perheesi turvallisuudesta. Pian saat kotiisi miehiä, jotka suojelevat sinua. Kiitollisina, Roberto. No niin, se oli ihan hyvä suoritus nyt meidän sihteeriköltä. Sitten, ton taulun takana ihan varmasti, no niin. Scusa. Sure. Show me what you can do. Shit. Be quick, Salvatore. Pacienza, pacienza. Doesn't matter. Come on, we need to get out of here. Vai dietro, dietro. They gotta be upstairs. Where vittu? Safe in his study. Bleh. Se ei mennyt yhtään putkeen. Mikä takia mä koitan hiipiä, kun... Mitä saseita mulla nyt olikaan?
Onks mun heitettäviä juttuja? Ei, tietenkään. Minkä takia nyt olisikaan, niin. Sieltä tipahti nätisti. Tarvitsi saada tää kaveri asu tuolla. Aha. Pääs mä. Ai saakeli, ai ai ai. Tuolla kaukana on yksi. Ai että, nyt napsasti hienosti. Veri vaan lentelee. Älä, hei, mitkä tuu. Dude. Okei, mä hypin vaan suojasta toiseen. Mitään ei näy. Salvatore, stay back! I'll deal with him. Get him! Get no. Burn him! Warming him up. Et kai rupee heittelemään mitä molotovia siellä. Vittu. Ei siihen. Ah, just. Miten mä tosta mukaan losautin ohitte? Ah, ei oo todellista taas. Mistähän tää lähtee sitten liikkeelle? Todennäköisesti siitä huoneesta, mistä se paintinki löytyi. Jep. Voi hyvänen aika, tää nyt taas. Tulepas tänne se. Mihin sä menit? What? Noin. Mutta kun se meni alkuun niin kivasti toi homma tossa, mutta sitten pääsi kaveri yllättää. Nyt ne on etu sitten tietysti tuolta kauhean hyvin näkyville. No. Vittu, minä tuun sinne. Sinne sitten, jos te, te ette tuu tänne, niin mä tuun sinne. Oh. No. Noin. Sitten ne tulee sieltä. Otas toi. No. Uhuh, onneksi ei osunut. Missähän täällä oli sitä elämää? Nyt enää muista. Okei, valitaan ase. Now you're dead. Calling all cars. Reports of gunshots rolling in. Tommy, bring the car out. This guy is dangerous. Take the car. Finally, I get you first time. Ah, vittu. Forza! Andiamocene! Joku auto vaan, vai? Käykö? Otetaan toi vihreä. Vihreät auto toi on hienoja. Mä oisin voinut se tiirikuodakin, mutta mitä järkeä. No niin, let's go. Kai me päästään täältä jostain. Saatiinko me nyt kutsukin se kassakaapi sisältä? No en mä tiedä, ei meillä ole poliisit nyt perässä, niin kai me ootellaan vaan tässä, körötellään vaan tällä. Oi, no niin, sieltähän se. Pitikö taas mennä sanoa jotain? Älä nyt jaksa siinä huudella. Hemmetti kun elämät vähissä.
Niin, pikkuhiljaa. Se jo miettii, että se ottaa tähdet meiltä pois. Noin. Grazie Dio. Salvatore, where do I take you now? Home. Yeah, where home? Six and Naipol. Okay, let's go. Mm-hmm. Salvatore koti. No. Homma nyt ilmeisesti hoitu. Hoitu sitten. Tommi meni ja sähässä se hälytyksen päälle. Muutenhan toi olisi mennyt ihan nätisti koko homma. Tää nyt pari kuolemaa vaan. Niitä ei lasketa. Kello keskiyön verran nyt, kun soi kellot. Rupasin miettimään, että niinku... Oliko mun lapsuudessa joskus niin, että joku kello soi aina 12 tunnin välein. Joku tämmönen niinku julkinen iso rakennuksen kello, kirkon kello, muu. Meillä oli ainakin lapsuudessa semmoinen seinäkello, joka aina soi 12 tunnin välein. Siihen kyllä tottuu aika nopeasti. Ei haitannut yöunia. Kilkatti melkein vieressä huoneessa. Tuli tuollainen nostalgiatrippi yhtäkkiä. Ei oteta limitteriä pois, täällä on poliisi taas edessä. Harmi kun näin nyt osaa jutella keskenäänsä oikein. Tämänkin takia musiikki olisi hyvä. Devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro penso io alla casaforte. Hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa. Ed è tutta colpa tua. E impara almeno un po' di italiano per rispetto della nostra patria. È come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirlo. Non farlo mai più. Mai più. Ok, ok. Sure. Sure. Ja pistin radion päälle. Harmi, kun ei voida pitää, tuolla olisi ollut varmaan ihan hyvä vaan ensin ajaa hiljaisuudessa, ja sitten kun tuo rupeaa höpöttää, niin sulla, joo, ok, radio päällä. Ei tee mieli kuunnella sen juttuja. Oho, äkkiä limitteri päällä, siellä taas edessä poliisi. Noniin, hyvä, ollaankin tää kotona jo. Vähän kiilataan vaan. Good night. Night.